Tervepä terve kaikille, se on Atuska täällä ja niinku tästä näette, mulla on kylvöt menossa, nyt on viimeinen kevään päivä ja mä oon hirviällä kiireellä koettanut näitä kylvöjä tehdä, mutta niinku tuolta yläkulmasta näette, maan lämpötila on ainoastaan 1 asteen. Mä kokeiluksi kylvin 1 pellon ohralle, mutta mä vähän luulen, että se ei tuu onnistumaan. Niin siitä syystä sitten mä nämä 2 peltoa tässä laittoin tänne oilseed radishille, eli lannoitusnurmi. Tämä sitten muokattaa lannoitteeksi tänne peltoon. Jätetään tämä työntekijä tänne touhuamaan. Noin, eli mähän nyt kuvaan tätä heti seuraavana päivänä, kun se mä kuvasin eilen illasen. Niin ekan jakson tästä, niin sehän niinku on sitten tällä hetkellä, kun mä tätä kuvaan, niin on latautumassa YouTubeen. Elikkä mä en oo kerennyt nähdä mitään kommentteja teiltä eikä mitään, mutta niin tälleen. Elikkä tämä on se meidän heittomerkkeissä ultra realistinen sarja. Koitetaan pyrkiä tekemään kaikki heti vimosen päälle. Hyvän näköinen kesä meille näyttäisi tulevan. Huomenna on lämmintä keliä ja sitten on 2 päivää vähän satteisempaa. Ja sitten on niin loppukesää melko aurinkoinen. Juoksennellaan täältä. Ja me voitaisiin käydä lyömässä apulanta noille viherlannoitusnurmillekin. Vaikkei se periaatteessa sitä tarvis, mutta laitetaan ihan, mä lannot, niin tuolle tuli mulla se ohorapelto, niin mä sen lannotin, että jos se sattuisi kasvamaan jollain ihmeen kaupalla. Elikkä toisin noin nämä jään varmaan ensi kevääseen nämä muut kylvöt, ellei mä sitten syysviljaa innostu jotakin tyyli syysvehnää kylvämään. Siinä on kase, tuli muokkaamasta hetki sitten, niin jätin sen tuohon. Ja niin mä sen verran, että mä hankin 1 traktorin tänne semmoseksi niin sanotusti lietepumpun pyörittäjäksi ja tämmöiseksi, eli tämmönen pikku Ursus C3110. Se on ihan pikku rattori justiinsa. Hypätäs tänne ja lähetäs se eka lannoitusnurmi läntti vielä lannottamaan. En mä tiedä tarvisiko sitä periaatteessa lannottaa, mutta vejetään nyt joka tapauksessa. Tää olisi paljon helpompaa, kun ratti toimis. Mutta tosiaan, te olette nyt kerennyt nähdä se edellisen videon. Mutta mä en oo kerennyt siitä mitään kommentteja lukea. Ja samalla mulla tässä parasta aikaa, niin kun just kun mä kuvaan tätä, niin mulla on vielä tuo savikiekkoammuntavideokin latautumassa YouTubeen. Mä nytten tämän päivän on käyttänyt suurin piirtein tuohon editointiin. Editointiin käytin sen ja editoin nuo 2 videoa. Mutta niin eipä siitä sen enempää ole. Taas mennään nyt tuonne hommiin. Hyvin mahdollista, että tuossa olisikohan tiistaina satteen jälkeen aloitetaan rehun tekua ja kaikkia tämmöstä. Oppati. Niin peräpainoinen kuin niin iso lannoti, että se on tuot kuhnipäkin lannotin.
Elikkä tämä läntti nyt lannotetaan. Jos se sitten lannottais hyvin ensi keväänä. Täällä on vähän laiskan paikkoja siellä täällä, kun se on tuo harjoittelija nämä vetäny. Ei oo kuulemma ikään kylyvänyt, että saa nyt opetella, kun harjoittelemaan on tullut. Mutta joo. Nythän on perjantai. Mäkin tässä ihan kohta puolin parin tunnin päästä lähden tuonne navettaan taas vaihteeksi. Näin. Lumet suli melko hyvin pois edellisjaksosta verrattuna. No täällä on just tämmösiä, mutta ei tuo nyt elämää haittaa, kun et sä viljaa kasvaa eikä juuri. Eikä tuo haittaa silleen vaikka kasvaisikin. Ei siinä nyt niin isoa menekkiä tulisi. Tää ei loppusissaan mikään mahottoman kokoinen pelto oo, mutta onpahan kuitenkin. Oi voi. Toivottavasti te tästä sarjasta tykkäätte ja näin mä ainakin tykkään nyt kuvata tätä sarjaa ja tälleen. Ja ylipäätään mukava taas pitkästä aikaa päästä vähän YouTube-hommia tekemään. Mulla on ollut niin kiire aikaa, että mä oon mitään kerennyt tekemään. Mutta jospa nyt teidän asiaan tulisi muutos. Asiaan tulisi muutos, niin saatais taas vähän normiaikataulua tänne YouTuben puolelle ja toisekseen silläkin niin voisi alkaa vähän tihiempään tahtiin, että koetettais saada se 2000 tilaajaa rikki. Se ei oo enää kaukana. Kaikki kiitos kuuluu siitä teille ja on mahtavaa, että porukka on painanut sitä tilaa nappia ja on nauttinut meikäläisen materiaalista. Tai en mä tiedä, ootteko te nauttinut. Vai ootteko te tilannut vaan sen takia, että ootte päässyt haukkumaan joka ikisen video? Ihan, ei se nyt, ei oo se nyt kuitenkaan, mutta kuitenkin niin tosi mukava nähdä, että porukka niin on tilannut ja on tykännytkin. Ainakin peukkujen perusteella. Tässä alkaa sitten tämän jälkeen tuossa. Mitäs mun piti tehdä? Niin pitäis sieltä. Mulla on vielä melko iso osa tavaroista sillä kaupan pihalla. En oo kerennyt noutaa vielä kaikkea, kun mä nyt en niin kiireellä näitä koittanut kylyvää, että kun kerkii ja nyttenkin on kuitenkin ilta 19.13 kello täällä pelissä, niin ei tässä enää kohta kerkiä. Voi olla, että jää tuo toinen pelto lannottamattakin. Otetaan kaikki kolme ursus tämä ja sitten keissi ja lähdetään hakkeen urakalla sitä tavaraa. Siellä on mulla noukinvaunua ja karhotinta ja paalikärryä ja tässä kaikkia siellä onkaan. Kuitenkin on aika paljon tavaraa.
Siellä on kaikki mitä tarvitsee melkein. Ja mulla on just tässä suunnitteilla, että mä aina, jos onnistun kesässä tekemään 2 satua, voi olla, että mä joudun nostamaan päivien määrä 9 tai 12. Mutta me koitetaan nyt aluksi tällä 6:lla. Niin ensimmäinen sato tehtäisiin paali ja toinen sato tehtäisiin sitten noukin vaunulla siiloon, jos vaan kesää sallii, jos on vähän märempää kesää ja näin, niin vetää sitten kaikki paaliin. Niin kuin näette, myöhäinen kevät ja vieläkin lunta täällä, siellä täällä maassa. Tämä lannoitin, vaikka siellä nyt on lannoitetta ja se ei ole optimaalista jättää lannoitetta lannoittimeen, mutta mulla ei nyt ole paikkaa mihin laittaa niitä, niin laitetaan tämä tuonne paalaajan kanssa samaan halliin. Mä yhden hallin tänne jo kerkesin rakentaa. Täällä on meillä paalaaja, tämä Ultima. Katsotaanpa, että mä mahuun tuolta. Mahtuuhan tämä. Tämä on kuitenkin notkia traktori. Noin. Laitetaan tuonne pihan puolelle. Pistetään valmiiksi tuohon follow meille tämä. No, ensin siirretään nyt tuo siitä pois, ettei ne sitten törmäile. Työmies valmiiksi tähän oottelemaan. Kas noin. Tai nainen. Laitetaan tuo kase tuolta ja Hanhiranta, valion maitotila. Kolme tuntia jo tähänkin tullu. T6 is sleeping. Jahas. Tuo pitää käydä ihan ensimmäisenä, ja se pääsi irti. Eipäs tehdä tää. Me ei tietää, olisin transporterilla käynyt kahtoon tilanteen, mutta kerta se pääsi irti, niin ei hätää. Kas noin, sinnekin näköjään nainen tuli rattiin, niin mennään itse tänne. Ajetaan itse tällä, kun tää se kaikista hittain on, niin ei jää jälkeen. Ei jää jälkeen ja eksy sitten. Kun mä en oo sata varma noista kahdesta, että onko ne nyt varmasti tietoisia, että mihin ollaan menossa. Mutta ajellaanpas tuonni. Pitäisikö meidän jutella vaan? Pitäisikö mun tehdä jump cutti? Vähän ilma kiertämään. Joo. Tää on sen verran hias, niin jospa mä nytten pätkäsen ja mä palaan asiaan, kun päästään sinne kaupalle. No niin, nyt aletaan olleen tosiaan
perillä ja ihan kohta käännytään tuonne kaupan pihaan. Tytöt tulee perässä. Siellä on meillä suuri osa, siellä on kuivalantavaunua, perhosniittokoneita ja lietevaunua ja mitäs paalikärryä ja noukivaunua ja pöyhintä ja karhotinta ja mitä kaikkia täällä nyt on. Sitten on tuo aumahommi sitten. Mutta me voitais tällä melkein pettää tämä lietevaunu. Vaikka me kyllä tullaan ensin tarviin tuota pöyhintä. Otetaan se tämän perään. Kas noin. Sitten sinä ootat hetken. Otetaan läpätus sieltä. Otetaan tämän perään tuo karhotin. Meillä on tämmönen matto karhotin. Ja sitten vielä tälle otetaan niittokoneet, koska niitä tullaan nyt näistä koneista ensimmäisenä tarvimaan. Tällä muilla nyt ei niin kiirettä oo. Kyllä kai nekin voidaan hakia sitten, jos ei kereitä vielä päästä rehua eikä heidän tekoon, niin haetaan sitten näitä muitakin. Pitää ottaa pari pyräkkiä sitten pois, mutta katsotaanpa nyt, miten meillä nuo kylvöt sujuu. Päätäs ulos. Näissä ikävä kyllä aukia ulkopuolelta tää ovi ja nyt kun tähän hyppää toinen puikkoihin, niin en mä vihti edes avata ovi, ettei sille tuu kylmä. Kun se ei jostain syystä osaa laittaa kiinni sitä. Sitten lähdetään takaisin päin ja voitais mennä pikkusen eri reittiä, mitä tultiin. Mä tulin sieltä ison tien kautta, niin voitais ajella vähän tuolta maisemaa reittiä. Samalla pyörähettää siinä, missä se yksi on nyt kylvämässä, niin käydään kattoon, mikä meininki siellä on. Kaunis päivä tänään kyllä, hieman viiliä vielä, mutta se on kestettävä. Se kääntyy täältä mäen päältä, tommonen pikkutie. Tästä näin. Ja se on taas johonkin lipsumassa. Tämän takia mä halusin lähteä kahtoa, että miten siellä hommat sujuu, kun siellä kuitenkin voi tulla pian jotakin ongelmia. Pitää käydä auttamaansa. Sehän se meikäläisen tehtävä täällä onkin. Tuutteko te sieltä? Tulen. Tää menee mukavan pienillä kulutuksilla tämä rattori, kun 5-7 litraan välillä hyppii. 9 silloin tällöin. Ja nyt ne sai kiinnikin jo. Kyllä se nopeampi rattori on aina nopeampi rattori. Taas se lipsuu siellä. Pakko käydä kahta, että mikä siellä nyt on onkelmana.
Tasoristeys. Mulla ei juuri mitään turvahittejä tai laitteita tässä koneessa oo. Sitten tämmösiin pöyhimisiin ja tämmösiin aivan omia tämä rattori. Ei tarvi mitään isoa rattoria siihen hommaan laittaa kiinni. Nämäkin jää kyllä nyt täysin hukka heinälle. No vapo on turvehommia ja taitaa olla tämän kylän lämmityslaitos tuo. Niin, sillä jotakin ongelmia tuntuu olevan siellä vähän väliä. Käväs tsekkaamassa siellä kookaapa. Itse asiassa nyt kun ollaan tässä, niin mä jätän nuo kananmunat tähän. Tästä harvemmin tulee ihan vaan ohi ajettua, niin. Siltä pari sataa euroa tuli munista. Kaikki tämän marketin munat tulee suoraan meidän tilalta ja tälleen pitäisi päivittäin käydä ne sinne toimittamassa. Nyt se taitaa olla ihan oikeasti siellä jumissa. Se on jossain tää tuolla. Kato nyt kun koko armeija tuli sua pelastamaan. Jaa, se on ajanut sen tänne liejumonttuun. Ei ajeta tätä tuonne kuitenkaan. Sammuttamassa nämä. Käytetään sen niitä ovia, kun niitä on, niin laitetaan kaikki auki. Laitan lukot. Aha. Se on kylvökone kyllä nyt syvällä. Kökkerlingin kylvökone meillä. Ei toi vissi oikein nykkärisen lukot mulla pitää. Pitääkin vielä huoltoa se.
niinku tämän puolen takarata se ei pyöri ollenkaan. Mutta meikäläinenpä koittaa tämän tästä pelastaa, niin palataanpa kohta asiaan. No niin, nyt se pääsi jatkaa matkaa. Ei sä tarvinnut ku vähän nitkottaa taaksepäin, että ne lukot pamahti päälle, niin nythän tuo taas näyttää liikkuvan. Odotetaan sen aikaa, että katsotaan, ettei se jättää heti uudestaan kiinni. Soittavasti se saisi edes tämän pellon kylvettyä tänään. Tämä on kyllä iso pelto. Ootakas, kun mä haen tuolta... Ootapa, mulla oli keississä on se drone mulla. No niin, nyt on droneilla nostaan tänne vähän ylemmäs, niin... Niin kuin näette, niin täällä on kuitenkin jonkun matkaa on vielä kylvettävää. Vaikka 6-metrinen kone onkin, niin tuonne alasti. Siinä meidän kaikki traktorit ja tälleen laskeutaanpa takaisin alas, niin... Nyt käytiin vähän turhaalla. Noin, laitetaan sitä tuonne takaisin. Noin. Tämä on aika mielenkiintoinen, kun se peruuttaa sen jostain syystä aivan linkku. En ymmärrä. Tämä on paha asia. Joo, lähdetään taas pistetään nämä tähän. Täältä käyntiin ja seuraukselle ja ovi kiinni ja... Käyntiin ja seuraukselle ja ovi kiinni ja... Käyntiin ja ovi kiinni ja... Koitettais tästä jos saatais pyörähtäähän tuonne tiisti. Viedä sinne tilalle nämä pöyhintämme ei ihan heti tarvita ainakaan ja no karhotin takkaa kyllä vielä niin laitetaan ne vielä toistaiseksi sinne latoon suojaan tai halliin miksi ikinä haluaa kutsuakaan. Siinä alkaisi ollen aika lailla mulla taas parikymmentä, 20-50 sää nyt on minuuttia matskua vaikka paketissa. Mä hoitelen taas tuossa vähän hommia off-kamerana ja mä taas palaan sitten asiaan, kun jotain mielenkiintoista aletaan tekemään. Tää on näitä aika yksitoikkoisia hommia loppuisissaan tässä. Tällä hetkellä, että sanoisin, että tätä valmistautumista rehuntekoihin ja tämmöstä, kun kevät meni näin huonosti. Kyllä se olisi ollut yhtään parempi kevät, niin mä olisin noita kylvöjä kuvannut enemmänkin. Mutta joka vuosi nyt ei voi onnistua. Jos ne nyt kesällä edes sullais nämä juhannukseksi pois nämä lumet. Sitäkään ei voi tietää. Periaatteessa niittokoneet ainoastaan otetaan tuonne pihan puolelle. Pitää terottaa terät ja rasvailla ja tämmöstä. Tästä mä eka olen pöyhin kyllä menneet tuonne viskaa eteen.
koitetaan pakata mahdollisimman tiiviisti näitä, niin säästetään tilaa. Tässä ovi kiinni. Nyt on päivällä ei valoja tarvi, niin... Avataan tämä ovi. Ja sitten pukataan tämä karhotin tuonne kanssa. Vaikka tämäkin pitäisi läpi ikävä, mutta käytetään sitten kun aloitetaan rehun tekoon, niin käydään läpi tämä. Että varmasti kaikki toimii. Tässä suurin piirtein siinä. Ja tuo kasehan meillä tulee kissa, kun on tuota paalainta, eli se tuota T6 käyttää noita niittokoneita. Tämä on sitten karhotusrattorina luonnollisesti. Tämä tähän, niin saa alkaa kohta noita pari pyöriä irrottelua. Laitetaan tuo takalasi vielä kiinni, ettei jos vettä sattuu sataamaan, niin kuin no sekin näyttää vasta maanantaille sadetta, mutta ei tämä yökosteus on mukava. Tämä tosiaan otetaan tuonne pihan puolelle. Urkki saa jääkki tuonne. Vielä toistaiseksi. Otetaan no nyt valmiiksi irti nämä niittokoneet. Ei ajeta kanojen yli kuitenkaan. Sen kuko yli kyllä tekis mieli ohjaa. Se on niin kauhia elukka. No ja nyt otetaan tämä tuohon rinnalle, että salakappari pyöriä ottaa poissa. Kuhan joutaa. Kerätään taas munat täältä. Täytäis muutamaa munaa kuitenkin olla. Eipä niitä montaa ollu. Mutta meikäläinen lähtee käymään tässä ryökäkaupassa, niin tota... Se olisikin siinä tältä kertaa. Palaamme taas ensi jakson parissa. Jos tykkäsit tästä videosta, paina ihmeessä sitä tykkää nappia ja tilaa, jos et ole jo tilannut. Kiitos paljon kaikille katsojille ja mukana olleille. Meikäläisen nimi on Atuska ja meikäläinen kolaroi siemensäkkeihin, mutta seuraavan kertaan asti se on moro!